Scale is powered by an innovative application of containerization and virtualization technology. Scale is powered by innovation of application of containerization. Combination with a Scale is powered by an innovative application of containerization and virtualization technology. Scale is powered by innovation of application of containerization and virtualization. Scale on joustava lohkoketjuverkko, joka antaa mahdollisuuden kehittäjille tarjota helposti hajautettuja ketjuja, jotka ovat välittömästi yhteensopivia Ethereumin kanssa. Scale-ketjut voivat suorittaa alle sekunnin lohkoaikaa ja ajaa jopa 2000 TPS per ketju sekä suorittaa täyden tilan älysopparit. Scale-ketjut tarjoavat myös hajautetun tallennustilan sekä rolluppien ja koneoppimisen suorittamisen Ethereumin virtuaalikoneessa. Founder Jackin intohimo hajautettuihin järjestelmiin ja blockchainiin johti hänen ja Stanin hynttyyden yhteen lyömiseen löytääkseen ratkaisun blockchainin skaalautuvuusongelmiin. Jack on veteraani Piilaakso teknologiayrittäjä, jonka tausta on syvällä koneoppimisessa ja tekoälyteknologioissa. Hän on toiminut co-founderina sekä johtotehtävissä useissa yrityksissä. Jackin ensi työkokemus virtuaalivaluuttojen parissa oli 2008. Hänen rakentaessaan virtuaalivaluutta-alustan yritysten resurssien allokoinnille. Jack on ollut aktiivinen kryptovaluutta-sijoittaja sekä hajautettujen järjestelmien puolestapuhuja sitten vuoden 2013 alun. Stan kun taas syö, hengittää ja nukkuu hajautusta sekä kryptografiaa. Ennen kuin Stan otti elämäntehtäväkseen lohkoketjujen skaalauksen, Stan käytti vuosia hankkiakseen fysiikan tohtorin tutkinnon, vietti yli 16 vuotta teknologiajohtajana Piilaaksossa sekä hankki 18 vuoden kokemuksen kryptografiasta ennen Scalen perustamista. Hän on myös Ethereum-tutkimusjärjestön aktiivinen jäsen ja osallistuja. Mietitään tilanne, jossa haluaisit lähettää sähköpostin vaikkapa Gmailia käyttäen. Nyt samaan aikaan Facebookissa on syystä tai toisesta todella iso liikenne maailmaa kohdattaneen asian vuoksi. Nyt tämän ison Facebook-kuormituksen vuoksi sinun sähköpostisi ei lähde sukkelasti perille. Kuulostaa aika rasittavalta tilanteelta loppukäyttäjälle, eikös? No mitäpä jos siihen lisätään yhtälön, että maksaisit jokaisesta sähköpostista. Ja silloin kun verkon kuormitus on kovana, myös sähköpostin lähetyksen hinta nousee. Tätä vastaavaa tapahtuu koko ajan Ethereum-verkossa. Ethereum-verkon kuormittuessa koko verkko hidastuu ja siirtokulut nousevat pilviin. No, kuvittele olevasi sovelluskehittäjä, joka käyttää Ethereumia dapseissaan. Erittäin tuskastuttavaa touhua. Oikeastihan Googlella ja Facebookilla on omat palvelimet, joiden kautta tieto kulkee, eikä tällöin Facebookin kuormitus vaikuta Googlen sähköpostien toimintaan. Ethereumissa kaikki menevät saman kuristuspisteen läpi ja eniten maksava menee ensimmäisenä. Scale tuo Ethereum-verkon kylkeen helposti konfiguroitavat kaistat sovelluskehittäjille. Kehittäjät maksavat Scale-ketjusta Scale-tokeneilla kuukausimaksua, jonka jälkeen ketjua saa käyttää miten paljon haluaa vailla lisäkuluja. Ketju on myös sovelluskehittäjän oma, joten muiden verkon käyttö ei vaikuta ketjun vuokranneen ketjun nopeuteen millään tavalla. Ketjun koko on myös säädeltävissä tarpeen mukaan. Eli jos sinulla on pieni Nissan Micra, jolla haluat rauhassa kruisailla omaa kaistaa edes takaisin, niin et tarvitse omaa kolmikaistaista autovaanaa. Ja tällöin maksat myös tietysti ketjusta pienemmän hinnan. Suuriin tarpeisiin sitten voit vuokrata kokonaisen ketjun, jonka nopeus on jopa 2000 TPS. Ethereum-verkossa tosiaan jokainen node vahvistaa ja tallentaa saman tiedon ja seuraava odottaa vuoroaan kiltisti jonossa. Scale-verkossa, kiitos Game Changer-verkkoarkkitehtuurin myötä, erilaiset dAppsit käyttävät itsenäisiä node-subsetteja. Tuhannet tuollaiset subsetit voivat palvella tuhansia dAppseja rinnakkain. Nodet jokaisessa subsetissa ovat randomilla valittu ja siten jatkuvasti kierrätetty. Tämän random valinnan ja kierrätyksen yhdistelmä rakentaa vahvan puolustusmekanismin, joka suojaa verkkoa. Kiitos tämän puulatun turvallisuusmallin jokainen node subset saa suojausominaisuudet koko verkolta.
Mikäli Ethereum-verkkoon lisätään nodeja, se kyllä lisää turvallisuutta, mutta ei tee sitä yhtään nopeampaa. Scalessa lohkoketjujen verkko tällöin muuttuu sekä turvallisemmaksi että nopeammaksi, ja myös kapasiteetti kasvaa. Scalella käyttötarkoituksia on monia. Kovassa buumissa oleva DeFi, erilaiset keräilyesineet, online-pelit, sisällön striimaus, urheiluvedonlyönti sekä erilaiset yksityisyys- ja datansäilytysmahdollisuudet. Vain muutamia mainitakseni. Joten nyt jos koskaan on hyvä aika ottaa seurantaan Scalen blogi sekä Telegram, koska käynnissä on juuri DApsien julkistusmaratoni. Innovaatio-ohjelmaan yli 1000 hakeneesta 70 käsin valittua DApsia on nyt ottanut Scalen käyttöönsä ja helmikuusta eteenpäin nämä ketjut menevät live. Muutamat ensimmäiset ovat jo julkistettu ja joukossa oli muun muassa yhteistyö Chainlinkin kanssa, jolloin Scaleen kehittävät saavat Oraclen täydet hyödyt käyttöönsä. Julkaistujen mukana oli myös DeFiä ja muuta mielenkiintoista. Laitan linkin blogiin alas. Tässä kuvassa on Scalen tämänhetkinen ekosysteemi. Sieltä saattaa monen silmään osua tuttuja nimiä. Itse Scale-tokenilla on myös monia käyttötarkoituksia. Scale on Proof of Stake-verkko, joten itse asiassa token on tärkeässä osassa. Scale on ECR777 token, joka tarkoittaa sitä, että se on täysin taaksepäin yhteensopiva ECR20 kanssa. Hyödyt verrattuna ECR20 on se, että Scale voi steikata suoraan lompakosta lähettämättä itse tokeneita validaattorille. Scale pysyy koko ajan lompakossasi nähtävillä, joten kylmälompakostakin steikkaaminen onnistuu. Validaattoreitakin, niitä sitten riittää. 46 validaattoria tällä hetkellä ylläpitää 150 nodea hajautettuna ympäri palloa. Hajautuksesta puheen ollen ICOon osallistuu ihmisiä 90 eri maasta ja alustava token-huutokauppa pitikin muuttaa reiluksi kaikille pienisiivutyyppiseksi ratkaisuksi, kun kiinnostuneita olikin yli odotusten ja sivut tukkeutuivat. Oli uhkana, että startista ei olisi tullut tarpeeksi hajautettu, jos vain osa ihmisistä olisi päässyt huutamaan ison nipun tokeneita itselleen. Mainittakoon myös, että tiimi oli työskennellyt Scalen parissa 3 vuotta ja laukaussut mainetin ennen kuin tokeneita kukaan pystyi edes siirtelemään. Myös ICOn tokenit oli lukittu ensimmäiset 2 kuukautta ja niistä jokaisen piti vähintään 50% steikata 2 kuukaudeksi ennen kuin ne muuttuivat siirtokelpoisiksi. Myös tiimin tokenit ovat pitkän aikaa lukossa. Laitan siitäkin interaktiivisen taulukon tuohon alas. Summataan siis Scalen hyödyt DApsien kehittäjille. Eli saat oman blockchainin, joka 1 voi jutella suoraan Ethereum-verkon kanssa. 2. Toimia tiedostojen tallennustilana, joka tekee niistä pilviä. Voit suorittaa kokonaisia applikaatioita, suorittaa frontendin, backendin käyttäen Scalea. Myös sitä, miten voit käyttää virtuaalikonetta parempien blokkikokojen myötä, ei sovi unohtaa. Eli on paljon muutakin lisäarvoa, mitä Scale voi tuoda kuin tallennustilan. Eli visio ei ole pelkästään, että jokainen applikaatio saa Ethereum-skaalauksen, vaan että jokainen applikaatio saa Ethereum-skaalauksen ja paljon enemmän. Tulevaisuutta on hajautettu internet, Web3, hajautettu Uber, YouTube, Twitter ovat kaikki mahdollista ja sitä kautta ollaan kovaa menossa. Ethereum 2.0 ei yksinään tätä tuo, joten skaalautuvuutta todellakin tarvitaan. Scale ei ole Ethereumin kilpailija, vaan paras ystävä, joka ottaa 2.0 haltuun heti, kun se on turvallista. Ethereumin 64 sarvia on hieno ensiaskel, mutta se ei silti vastaa jokaiselle omaa delegoitua ketjua, puhumattakaan pilven mahdollistamasta erilaisten tekoälyapplikaatioiden ajamisesta. Scale-tokenia on mahdollista hankkia itselleen Binancesta, Huobista, Uniswapista sekä monesta pienemmästä pörssistä. Coinbase Custodysta Scale löytyy myös. Tällä hetkellä steikkaaminen onnistuu Activate-alustalta ja apu on noin 11%. Scale pääsikin jo muutamassa kuukaudessa prosentuaalisesti eniten steikattujen kolikoiden listalle. Kiitos kun jaksoit tänne asti kuunnella. Meikäläisen ensimmäinen YouTube-video ikinä, joten pienet virheet suotakoon. Laitan testin täydeltä asiaa ja linkkejä. Suosittelen tutustumaan messari.ion Scale-sivuun. Sieltä nopealla vilkaisulla pääsee hyvin perille Scalen maailmaa. Scalen uutiset Telegram-kanavasta voisi moni projekti ottaa mallia. Pelkästään tammikuun osalta uutisia on niin paljon, että kannattaa laittaa popcornit tulille ennen kuin alkaa selaamaan läpi. Niin on naposteltavaa uutisten lomassa. Laitetaan vielä upea Scale-teepaita
videota kommentoijien kesken arvottaa. Eli kommentoi vaikkapa, kiinnostaisiko nähdä suomeksi muista projektista videoita. YouTube tai Skale tai kukaan muukaan ei ole arvonnan takana, vaan Matti Meikäläinen. Meikäläistä saa seurata kaikkialla paitsi kadulla. Nähdään kuussa. Se on moro.